No niin, ja tervetuloa takaisin sitten Amnesian ihmeellisen maailman, ja mennään eteenpäin. Juu, eli tarvitaan avain johonkin ihmemestään tälleen, näin katsotaan, jos löydetään. En tiedä, löydetäänkö ikinä. Eli toi pitäisi saada auki. Meillä on vaan puukko juuston leikkaamiseen, sillä ei saa tehtyä mitään. A painting. Oh! Joo, se lähti pois. Mikäs se oli, joku taulu? Kivaa maisemaa taulu. On muuta kai saatana iso. Mikäs tää on? Se on liiver. Mikä se on viaukes? Kuuluu täältä päin se ääni. Oliko se tää? Mikähän se oli? Hail Hitler. No mitä se on? Jaa. Juu. Kätesi on ojennettu. Haluatko puukon siihen? Ei halua. Ahaa, se näytti tänne sitä. Tää puukko. Cool. Pick it up key. Käykös tähän näin? Kyllä käy. Mitä sitten? Tosta päästään käytämään. Jos päästään. Sploink. Mitäs tää? Sploink. Hakkasin vähän mikkiä taas. Hei, tää on auki. Mitäs tässä sanotaan? Siinä sanotaan kaikille yks siisti. It is with a heavy heart that I pen these words. Lord Gregory Harrington IV has passed away. Oh no. Physicians said that his added stress about Ashbury Manor accelerated his death. Why do men cling so tenaciously to their earthly cares and possessions? Madame Lydia's grief is deep, though I cannot imagine what her state would be without her dear friend Peter. He has been a great source of comfort. Life will be challenging for Madame Lydia now as the inheritance has fallen to her. She will be instated as the Duchess of the County and owner of Ashbury Manor. This evening, after most of the matters of the Duke's death were attended to, Madame Lydia held a meeting with several of the best engineers and architects in the county. I found this rather peculiar. Heaven only knows what she has planned. Oh, joo. Tämä selväs. Selväs juttui. Askelia vintillä. Eikö meillä ole mitään tää? Sale on jotain. Huh? Siellä on tuommoinen. Pysy kaaki, hyvä. Sit vaan, miten me päästään sinne. Päästäkö me hyppää pöydälle? Oh yeah. Mitäs täällä? Huh. Nyt on jää. Hieno meininki piti sanoa. Ei ollu enää. Lupasi änskättää. Olisko öljy jossain? No joku 100 dinderi taas. Ah, joku soittaa pianoa, pimpaadipampiidipam. Aika huonosti soittaa. Jumalauta, mikä köysi! Aika sairas. Otapa se avain sieltä.
Hyvän kokoinen oli kyllä. Pystyy isompaakin autoa hinailla sillä. Kato, sehän on öljy. Oh, sä lähdet sieltä. Ei oo mitään muuta vissiin tää. Nope. Jumalautsikka. Olikaa hillittömän hullun näköinen örkki. Mä menen nyt pois. Mulla avaa johonkin eikä. Oh fuck. Well, fuck that. Voi ja pylly. Ääni kuuluu. Ääni sekoaa. No mennään moristaan taulu. Ui ui ui. Ui ui ui. Mitä mie teen? No ei siinä mitään. Kot flippaa tää äijä. Ihan täysi. Kastikkeet silmille. Terve. Enkä pääse. Access denied. Mennäkö tänne? Joo, ei mennä. Pitääks mun käydä stäppää tuota naamaa? Sumalangulangun dangludang... Aha! Kuoltiin! What? Se on kuin sydän. Niin hirveä taulu oli. Okei. Okay. Missä me ollaan? Hei, me ollaan hyvässä meistä. Mennään pois täältä. Juu, oli järkyttävä taulu selkeästi. Taju lähti ja kuoltiin siihen, niin ei se ihmeempi. Nyt mennään kyllä kellariin. Ui. Use the rope. Tuo. Joo. Sitten menti. Ups. Nonni. Knife tippu matkan varrella. Kannattiko? Ei paljon tuu tässä joku vesimonsteri täältä. Mitä tässä lukee? To all employees of the Ashbury Manor Wine Cellar. As most of you know, there are rumors of a strange, unseen being roaming around the cellar. Siisti. I would like to declare that these rumors are true. I understand that most, if not all of you, may no longer desire to work here. Please trust me when I say that there is nothing to fear. The being has and will cause no harm to anyone. Yeah, right. It commonly opens and closes doors, and on rare occasion it pushes over one or two barrels. Its footsteps have also been heard around the cellar. Please note that I've brought this matter before Duke Harrington. He has ordered that work in the cellar continues as normal. We cannot let our wine production be slowed. Douglas Atkins, cellar overseer. Selleri overseer, okra. Vai ei hyökkää kimppuun vai? Yeah, right. Kohta juostaan niin perskeleen kovaa. Vähän tulee vodaa tuon katosta. Jaa, no juosta, ei tästä mitään löydy kumminkaan. Oh. Syvennys. Ah, meillä ei ole mitään. Uhita.
mitä siinä lukee. 2 November 1878. Since the passing of Duke Gregory Harrington the IV, several of the cellar workers have left. Many of them believe that there is no reason to continue working here, especially with that unseen being roaming around. I fear that I too may have to seek alternative employment. There are more pressing matters around Ashbury Manor as well that need attending to. There is talk of a ghost roaming the upper rooms of the manor, and many, including myself, believe that it is the ghost of the Duke. Hence, wine production is no longer a priority here. The health of Madame Lydia has not improved. Regardless, she seems to be the only one holding things together around here. Although, I think she may even tell us to abandon the wine production altogether. These are strange times for us here. Our future is uncertain. I must mention, though, if it wasn't for Madame Lydia, heaven only knows what would become of this manor. Kousti-sippi. Oli ihan helvetin paska leffa. Lits lats. Onko meillä kumpparit jalassa? No ei oo jalkojakaan. Ah, ove ei aukes. Fuck. Eikä tuu tuikkaan turpaa. Pystyn hyväksyä sellaista. Ootas hetki. Joo, terve. Kotsu rupee angsta. Pistit oven kiinni. No just joo. Mitäs se sanoo siinä? November 1878. Yesterday, Madame Lydia ordered the stoppage of wine production. No he. The cellar will now be closed. It seems as though my concerns of unemployment have been realized. Most of the men spent yesterday packing things away. Only Harold and I are left now, finalizing the closure. I have a spare moment to write in here while I wait for Harold to fetch a pulley to aid us in our box stacking. Once that is completed, I will remain to check that everything is in order, and then lock up. He has been gone for an unusually long time now. I must make mention of the unseen being. While waiting for Harold, I decided to check on a few things in the kitchen. I noticed the being following me. That is something it has never done before. Even when I moved on to another room, it was still following me. I'm starting to grow uneasy about this being. I pray that once I have locked up, it does not follow me home. Jumankautikka. Sehän seuraa meitä. It won't putke. Mitenkäs me saatais nyt putkemaan toi? Mä niin haluaisin se siitä. Aa, täällä on joku tämmönen. Ah, öljykin loppu. Onneksi me löydettiin lisää. Hui! Mitäs täällä löytyy? Mitäs tuo toiset puolet löytyy? Oho, hups! Miks tää vilppu? Onks tullu oikeesti jotain toiseen puolelle? Paha sano. Sale joku avaisi. Tuli muuten vähän vettä tuo pihalla. Ja cool. Ei se kyllä mitään näy. Ei oo mitään. Täällä on hämmer. Sillä varmaan saada se päreli paskaksi. Ai siellä on tommonen. Tuu vaan sieltä, saattana.
Tän kysyyn. Nyt ylös, äkki. Vai pitäks mun mennä tonne noin, siinä on se yksi ovi. En tiiä. Kokeillaan tähän näin. Ei toimi. No, mennään takaisin. Kokeillaan tohon oveen. What? Mitä hittoa? Onks ne alla jotain? Ei. Pitääks mennä takaisin sen tänne? Kerrottu. Jos menis pois eestä, kiitos. Jaa, no ei varmaan mennä tännekään sitä. Hei, ihan ihme juttu taas. Nope. Ei tuolla on mitään. No missä ylös haluaiskaan? No kokeillaan vielä tänne oveen. Kop, kop. Ei, mitä? Miksi toi vilkkuu toi tuo? Kokeillaan hyppää tuonne toiselle puolelle. Ei onnistu. Mitäs toi tohon? Yes. Joo. Ah, täällä on tämmönen. Jaa jaa. Ja nyt se menee kiittoa. Just. Mitä? Vähänkö saa juosta? Jysäätäkö ton sinne väliin? No en näkyy se. Noni! Joo, nyt mennään tonne noja. Sit pistää episodki purkki. Jumalan kautta. Kunnon putseleilu. Jäädään tähän näin. Joo. Jätetään tää episod tosiaan tähän näin. Katsotaan ensi kerralla, mitä menee. Päästäkö eteenpäin vai jäädäkö johonkin ihmeellisen putseleen taas jumia tälleen näin. Mut hei, katsotaan sen päin. Moro.